Moi! Kuntavaalit lähestyy, joten on tosi luontevaa, että nyt keskustellaan tosi paljon EU:n elvytyspaketista. Ja toiset luulee, että tässä kuntavaalien myötä kaadetaan kaikenlaisia Euroopan unioneita ja muita. Tällä videolla on luvassa faktaa EU:n elvytyspaketista, oijotaan vääriä väitteitä ja tämmöisiä tarinoita, mitä siitä kuulee ja näkee ympäri sosiaalista mediaa. Lopuksi mä vastaan siihen kysymykseen, että mitä hyötyä Suomelle on EU:n elvytyspaketista. Ensimmäinen väite, joka tähän pakettiin liittyen usein nähdään, on se, että nyt luodaan Euroopan unionista pysyvä tulonsiirtounioni. Eli ruvetaan siirtämään pysyvästi rahaa Pohjoisen ja Keski-Euroopan maista Etelä-Euroopan maihin. Usein käytetään esimerkkinä vielä Italiaa, Espanjaa, Kreikkaa. Kyllä te olette nämä kuullut. No pitääkö tämä paikkansa? Ei tietenkään. Nyt ei olla luomassa tulonsiirtounionia, vaan nyt reagoidaan akuuttiin terveydelliseen ja taloudelliseen kriisiin. Sen takia tämä paketin oikeusperusta, eli se kohta EU-perussopimuksissa, joihin tämä paketti perustuu, on luonnon katastrofeihin verrattava tilanne. Tämä niin sanottu EU-perussopimuksen 122 artikla tarkoittaa sitä, että kun joku luonnon katastrofi tai siihen verrattava tilanne kohtaa jotain jäsenmaata, niin muut jäsenmaat voivat olla tukemassa tällaista maata. No, nythän on selvää, että tämä koronapandemia on kohdannut koko Euroopan unionia, oikeastaan koko maailmaa, mutta toisia maita tietysti pahemmin kuin toisia. Tästä oikeusperustasta aiheutuu se, että tämä paketti on kertaluontoinen. Sen käyttöönotto vaatii kaikkien Euroopan unionin maiden yksimielisyyden. Eli yksikin jäsenmaa voi estää tämän paketin syntymisen, mutta nyt viime heinäkuussa tästä sopi kaikki jäsenmaat yksimielisesti. Jotta tämä voisi toistua, tarvitaan jälleen luonnonkatastrofiin verrattava tilanne, joku tämmöinen pandemia tai muu. Totta kai ilmastonmuutos saattaa aiheuttaa tämmöisiä luonnonkatastrofeja tulevaisuudessa, me emme voi sitä tietää. Mutta mitään pysyvää järjestelyä nyt ei ole luomassa, eikä jäsenmaat, vaikka nyt Pohjoismaat, Keski-Euroopassa Hollanti, tuskin Saksakaan, haluaa luoda mitään pysyvää järjestelyä, vaan tässä on kysymys nimenomaan tähän pandemian akuuttiin kriisiin reagoinnista. Eli tämä on kertaluontoinen järjestely, joka nyt on luotu. Tästä oikeusperustasta aiheutuu myös se, että 30% tästä rahasta, joka nyt jaetaan koronaviruksen aiheuttamien vaikutusten perusteella. Eli noin 1/3. Se tarkoittaa sitä, että rahaa saa suhteessa enemmän ne maat, jotka on kärsineet taloudellisesti enemmän koronaviruksesta. Tämän takia myös Suomen saanto saattaa jonkin verran tippua siitä alkuperäisestä arviosta, koska Suomi on pärjännyt Euroopan parhaiten, tai ainakin parhaimpien joukossa, niin terveydellisesti kuin taloudellisesti tässä kriisissä. Mutta kuitenkin, koska kysymys on tämmöisestä suhdannepaketista, eli halutaan toimia kriisiä vastaan mahdollisimman nopeasti, niin 70% tästä rahoituksesta laitetaan liikkeelle vanhojen, aikaisempien vuosien talouslukujen perusteella. Tämä on semmoinen kompromissi, joka jouduttiin tekemään, jotta rahat saataisiin mahdollisimman nopeasti liikkeelle, mutta toisaalta voitaisiin ottaa huomioon koronaviruksen aiheuttamat vaikutukset. Sen takia tulee tämä 70% ja 30%. Tässä paketissa ja sen hyväksymisessä Suomelle ja Suomen eduskunnalle aivan välttämätön edellytys oli, että paketti määrittelee tarkkarajaisesti kunkin maan vastuut. Eli ei voida tehdä niin, että kaikki jäsenmaat on vastuussa koko paketista tai toistensa veloista, vaan on oltava tarkkarajaisesti määritelty jokaisen maan enimmäisvastuu. Tämä onnistuttiin saamaan läpi Suomen vaatimuksesta. Jokaiselta jäsenmaalta voidaan vaatia korkeintaan 2-kertainen jäsenmaksuosuus vuodessa. Somessa pyörii myös paljon erilaisia vertailuja siitä, että paljonko Italia saa, paljonko Suomi saa. Italian kohdalla usein näytetään, että Italia saa 200 miljardia euroa, ja Suomella, että Suomi häviää 4 miljardia euroa. No, nämä luvut ei ole lainkaan vertailukelpoisia. Italian nettosaanto, eli hyöty tästä paketista, on noin 30 miljardia euroa, ei suinkaan 200. Siinä on jo noin 6-kertainen virhe. Italia muuten on Suomea paljon suurempi nettomaksajamaa Euroopan unionissa, mutta tässä paketissa he on nettosaajia, koska koronavirus on aiheuttanut heille yhdet suurimmista vahingoista koko mantereella. Suomen pitkän aikavälin vaikutus plus-miinuslaskulla on se miinus noin 4 miljardia näillä tiedoilla, mitä nyt tässä vaiheessa on, mutta tämä raha jakaantuu tosi eri tavalla kuin mitä julkisessa keskustelussa kerrotaan. Nämä paketin rahat jaetaan nyt ja käytetään
vuosien 2021 ja 2023 välillä, 3 vuoden aikana. Ja jokainen maa tekee oman elvytyssuunnitelman, joka hyväksytään yhdessä niin, että jokainen jäsenmaa hyväksyy kunkin jäsenmaan suunnitelman. Näiden suunnitelmien toimeenpanoa valvotaan ja minkä tahansa jäsenmaan maksatus, eli tämän tuen saaminen, voidaan keskeyttää, jos tätä elvytyssuunnitelmaa ei toteuteta suunnitelman mukaisesti. Tämän paketin takaisinmaksu taas tapahtuu 30 vuoden aikana, alkaen vuodesta 2028, eli selvästi tämän kriisin jälkeen, jatkuen vuoteen 2058. Tämä pitkä takaisinmaksuaika aiheuttaa sen, että jokaisen jäsenmaan maksuerät on aika pieniä. Suomessa 0,2 miljardia euroa vuodessa, kun me saadaan vuositasolla noin 1 miljardi euroa tässä 3 vuoden aikana. Eli voidaan laskea, että Suomi saa nettona sen noin 4 miljardia euroa vähemmän kuin mitä maksaa, mutta se maksu tapahtuu huomattavan pitkällä ajalla, jolloin se vaikutus on myöskin paljon pienempi. Lopulta sen takaisinmaksun vaikutus talouteen määräytyy sen perusteella, että miten nämä varat onnistutaan Suomessa käyttämään ja kussakin jäsenmaassa käyttämään ja saamaan aikaan talouskasvua, työpaikkoja ja tuottavuutta. Jos siinä onnistutaan, niin tämän paketin hinta tulee olemaan pieni ja me tullaan jopa hyötymään totta kai tästä. Ja siitä tullaankin siihen varsinaiseen kysymykseen, eli mitä hyötyä tästä paketista on Suomelle? Ensinnäkin Suomen kaikista tärkein hyöty on yhtenäinen Euroopan unioni, yhtenäinen Eurooppa. Me eletään maailmassa, jossa Kiina, USA, muut suurvallat haluaa heikentää Eurooppaa koko ajan, ja Eurooppa on myös vaarassa jäädä kehityksestä jälkeen, mitä tulee teknologian kehitykseen, talouksien kehittymiseen, ja tähän meillä ei ole varaa. Kiina ja USA molemmat suojaa omia talouksiaan, tukee omia yrityksiään ja investoi hurjalla vauhdilla nyt koronakriisin jälkeen ja sen aikanakin. Ja Eurooppa ei voi jäädä tästä jälkeen. Sen takia tämmöinen koordinoitu, yhteinen elvytys on perusteltu. No, vahva EU on yksi asia. Toinen on rahoitusmarkkinoiden vakaus. Kun tämä paketti saatiin aikaan, jo sillä saatiin euromaiden ja Euroopan unionin maiden valtionlainojen korot haltuun, ja ne on pysyneet matalalla tasolla siitä lähtien. Tämä oli omalta osaltaan rauhoittamassa rahoitusmarkkinoita ja estämässä uuden finanssikriisin, pankkikriisin syntymistä Euroopassa. Se, jos joku on Suomelle erittäin tärkeää, me ollaan todella riippuvaisia koko Euroopan vakaudesta, ja tällä me pystytään edesauttamaan sitä, että me vältetään finanssikriisin kaltainen kriisi vielä tämän koronan jälkeen. Kolmas etu on se, että kun tehdään koordinoitua elvytystä, eli yhdessä päätetään, mihin hankkeisiin tämä elvytys käytetään, niin silloin Suomi voi olla hyötymässä myös muiden maiden elvytyksestä paljon enemmän. Se, paljonko Suomi esimerkiksi itse lainaamalla rahaa markkinoilta voisi elvyttää, on aika paljon rajallisempaa kuin se, mitä kaikkea nyt Euroopassa tehdään. Tämä 750 miljardia menee isolta osin vihreään siirtymään, eli ilmastonmuutoksen ja ympäristökriisin torjuntaan, tai sitten toisaalta digitalisaation edistämiseen. Ja nämä on kaikki sellaisia aloja, joissa on Suomella ja Suomessa erityisen vahvoja maailman johtavia yrityksiä, jotka voivat nyt tarjota ratkaisujaan eurooppalaisille maille, eurooppalaisille yrityksille, saada aikaan vientiä, työpaikkoja ja tuottavuutta, uusia investointeja Suomeen. Tällä tavalla elvytyspaketti siis myös eroaa siitä, miten esimerkiksi finanssikriisin jälkeen 2010-luvun alussa reagoitiin talouskriisiin. Suomi tulee käyttämään nämä omat varansa tähän meidän omaan vihreään siirtymään, energiateknologian investointeihin, tutkimukseen ja kehitystyöhön, toisaalta digitalisaation edistämiseen, nopeisiin yhteyksiin, verkkoyhteyksiin ja vastaaviin, sekä työllisyyden parantamiseen että myöskin sosiaali- ja terveyspalveluiden saatavuuden parantamiseen. Nämä on kaikki asioita, joita me ollaan pitkään tehty, mutta joihin nyt meillä on mahdollisuus laittaa tämmöisiä kertainvestointeja ja ottaa ennen kaikkea yritykset mukaan tutkimaan ja kehittämään uusia palveluita, uusia tuotteita ja sen kautta uutta vientiä, jolla me voidaan edelleen torjua ilmastonmuutosta ja ympäristökriisiä Euroopassa ja globaalisti, kun rahaa on liikkeellä ennennäkemättömiä summia. Lopuksi voi todeta, että Euroopan unionista on laskettu olevan hyötyä Suomelle 13 miljardia euroa vuodessa. Siis moninkertaisesti vuodessa verrattuna siihen, mitä me 30 vuoden aikana esimerkiksi tästä paketista maksetaan. Tämä hyöty tulee ennen kaikkea sisämarkkinoista. Suomi vie 60% tavaroistaan Euroopan unionin alueelle. Sen takia Suomen kannattaa olla nyt tässä paketissa mukana.
Kiitos kaikista kysymyksistä ja kommenteista, mitä varsinkin tähän aiheeseen liittyen on tullut eri kanavissa. Laittakaa kanavat seurantaan, niin täällä YouTubessa, Instagramissa, Facebookissa kuin Twitterissäkin. Keskustelu jatkuu ihan varmasti koko kevään. Kyllä kuntavaalit on sen verran lähellä, että aina elvytyspaketista asiaa varmasti riittää. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Pistäkää kommentteja tulemaan. Morjens!